Ja näin tähän video alkuun haluan vaan kertoa vaan, että tässä videossa ääniasetukset mulla oli todella huonosti, eli niin kun me Aatun kanssa pelattiin, mulla oli mikin asetukset sille, että jokaiselta puolelta tuli äänet, eli se vaikuttaa siihen, että niin pleikkarin äänet, kaikki pleikkarin huudot, koneen huuto, niin kuuluu selvästi mikkiin, joten se vaikutti siinä, että kohinan vaimennus ei todellakaan ollut helppo, että se, mitä sitä nyt sai pois, niin se otti myös vähän meidän niin kuin omasta äänestä, ja se tulee vaikuttaa siihen, että meidän ääntä ei joissain kohdissa välttämättä kuule niin hyvin, ja muutenkin kohisee taustalla ihan sikana, joten anteeksi tästä, ja eiköhän mennä itse videon pariin, joten nauttikaa. Ääni synkki. Se voi tehdä myös tälleen. Okei, huono vitsi. Tervetuloa taakse uuden videon pariin, Soratin25. Ja tänään meillä on täällä pitkästä aikaa vieraana Aatu. Elikkä, en mä nyt tiedä, ei se nykyään ehkä enää omena nimellä mene, mutta niin kun, hän voi olla nykyään vaikka nimellä Big D. Big D käy ihan hyvin. Big D, se on sen YouTubessa ja nytkin nykyään pleikkarilla, joten... Mut tosiaan, Aatu... Tervetuloa pitkästä aikaa mukaan videolle ja näin. Kiitos erittäin paljon. Tosiaan, mikä meillä on tänään aiheena on F1 2020 pelissä tämmönen kohta kuin split screen, eli jaettu näyttö. Me ollaan joskus pelattu tätä meidän yhteisellä kanavalla, mikä on poistettu aikoja sitten jo, Sampasetiseltä ja Omena 5. Me pelattiin siellä F1 2014 pelissä multiplayeria ja siellä se... En enää muista tarkkaan, miten siinä kävi, mutta kyllä me Aatun voitin siinä, että Aatulla oli muuten hyvä kisa siinä, mutta mä sitten satoin pilaamaan sen. Niin. Mä otan siis tosiaan, mä voisin ottaa varmaan tämän... Mä menen tällä... Mä otan Williamsin. Williams. Erittäin hyvä valinta, että laatu auto, mutta ei kumminkaan voita Renaultia, eli mä otan sen. N-Y-T. Nyt. Ranska. Tosi hyvä. Ranska tälleen ekan kilpailun on ihan ok, että kuten tossa näkyy, track difficulty on mediumi. Et se ei ole mikään haastavin, mutta ei myöskään helpoin. Kyllä, ja pituus on tästä 5 kilometriä, eli sopivan pituinen rata. Tosiaan Aatu on todella vähän pelannut formula-pelejä, ja hän otti heti sitä corner cuttingin, mutta se ei vielä ollut ratkaiseva. Hyvä. Sut ei vielä, että siinä ei vielä diskattu. Loistavaa. Mutta niin, Ranskan rata on tosi niin kuin, tää on nyt yksi uusimmista näissä formula-kalentereissa, mutta niin kuin, tää on mielenkiintoinen rata, ja... Tai kyllä huomaa, että niin kuin splitskirinissä, okei, pitää myös ymmärtää, se vaatii enemmän pleikkarilta ja näin. Tai silleen. Niin nämä grafiikat ei splitskirinissä ole kyllä kumminkaan yhtä hyvät kuin mitä se on niin kuin yksin pelaisi. Ja se on ymmärrettävää. No joo, on nämä kyllä paremmat kuin minun telkkarissa. Niin. Latifi, Hamilton, Verstappen, Bottas, Vettel, Leclerc, Albon, Daniel, Kvyat, Perez. Top 10. Ja sitten kun itse kilpailun pariin, ensimmäisen kisan pariin. Ja semmonen hauska juttu, tää on vesikilpailu. Voi ei. Tässä, eli vesikerti tarkoittaa vaan sitä, että sun kannattaa käytännössä jarruttaa aikaisemmin, mitä se kertoo sulle. Mulla on tosi hyvä noissa vesitenteissä, eli tää ei oo mikään ongelma mulle. Vähän kyllä luistaa, mutta välistä tästä vaan. Kun mennään, milloin pitää jarruttaa. No siltä näyttääkin. Siellä tuli jo ensimmäinen pyörähdys. Toinen pyörähdys. Sade ei ole mikään ihanteellisin, mutta... Mut se on... No siinä nyt vaan hävisit sun omaa asiaa käytännössä ihan turhaan, mutta... Tota me nousut vaan diskattaa kohta. No mut kun... Mä oon käynyt neljään niinku... Ihan liian nopeasti. Ja on liian jyrkkiä. Jarruta teille sitä käännyt silloin, kun pitää.
anteeksi, mitä tapahtui. Sut pistettiin takas radalle, koska se menit melkein semmoista reittiä, mistä ei vois voi niinku mennä. Kun nyt tönästii. Sinun ei tönästi. Tuo pakkaat on viipille, että koska ei ollut tönästii. Sun pitää aika paljon saada, kun pääset ohi, niin sun pitää myös aika kauas päästä muista, että sä... Niin, koska on joku 6 sekunnin penalti, vai ainakin. Oi, mä pyöräin! Onneen. Se oli multa pikkuinen virhe, mutta... Menkään ohi siltä. Olisi jo aika kaukana. Aika kaukana oot silti. Joo, koska totta kai se on mahdollista, mutta ei, koska ei ole mahdollista. Sulla on lisää penaltia tulee ja nyt sut on diskattu. Se tuli ehkä niinku metri. Kovempaa! Se oli minun mielestäni metri. Mutta hyödyit sillä silti. En ollut tyytyväinen. No, voin uskoa. Itse suosittelen Azerbaidžanin GPtä. No mennään. Hyvin meni eka kare, toinenkin ihan suht hyvin. Sulla meni paremmin kuin mulla tää toinen kare. Me Juhosta. Muista kolmia. Ai niin. Tää DRS. Sun kannattaa aina välillä katsoa tota, että milloin sulla tulee DRS mahdollisuus. Nyt sä pääsit siihen todella tiukkaan mutkaan. Se on aika tiukka. No on aika. No. Paalupaikalla! Joku muukin voi mokata vielä ja voi ottaa kiinni vaikka. Se on mahdollista, mutta se ei... Epätodennäköistä. Se on todella epätodennäköistä. Se ei voi ton mennä ihan kaasupohjaston mutka. Ai voin. Voi. Siinä jos on vihreä, niin voi ihan niin. Kuulla, että... Joo joo. Paitsi no, osatta. Nyt! Eli kun muuttuu oranssiksi, niin... No kun se muuttuu, semmoista vihreä. Nyt jätetään. Minun ei ainakaan hylätty, sen mietin. No koska ei voi hylätä. Aa. Norris, Hamilton, Bottas, Vettel, Verstappen, Leclerc, Albon, Perez, Stroll, Kviat on top 10. Suomalaiset tämän Räikkönen on 11, missä mie? Ja mie? Sinä olet viimeinen. 10 sekunnin ero. Niin, toiseksi viimeisenä. Niin. Tarkoittaa 17 sekuntia. Paalupaikka vain tähän kisaan lähdetään. Nyt tulee voitto. Ei sitä kukaan voi estää. Siitä eliminoidaan muut vastustajat. Tiukka käännös. Okei, en ole vikana vielä. No et oo vieläkään. No ei vieläkään. Hyvä. Ei, ei, ei! Aika. Liian aikasi. No, siltä sehän näki ihan selvästi, että sillä oli liian. Joo! Joo! Äijä, ei. Hei, chill! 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 Mä vaan pyöräisin sun. Pakko ottaa sut kiinni. Hamilton! Nyt pitää käyttää vähän oikoreitte. Oikeesti? Käytät niitä hyväksi sua. Tää on sitä sun style. Etpä saanut. Mitä täällä on tapahtunut? Mitä? Mitä?
Hei, mä vielä voin voittaakin. Hamilton on jäänyt tänne jumiin. Siis mitä on tapahtunut? Ja sun junat vissi on vaikuttanut tänne pois muuta. Ei tälle voi tapahtua kansanluokan kilpailussa. Resettu track. Noni. Uimo haamu. Me voi mennä vaan kaikki läpi. Tosi niinku reilusti tehty. Siis miten? Mukaan muun taktiikka se tuolle vielä. Ja sit täällä oli lisää toi hahmoja. No niin, nyt mennään itse siihen finaaliin. Ja tosiaan tää on jo seuraava päivä. Me kuvattiin jo eilen kerran finaaliote, mutta sitten me päädyttiin siihen, että se ei kauhean hyvä, koska me vaan käytännössä pelleiltiin siitä. Te voit, niin. Mä unohdin laittaa aikaa jo. No. Ja sadekeli. Hyvä Sammu. No, finaali mennään vissiin sadekelissä ja painan vaan rediä. No niin, ensimmäisen mutkaan mennään todella mielenkiintoinen. Eiku hetkonen. Eiku mielin. Me katsoin, että mielin oleempi. Tää on todella pitkään kartava mutka, mutta kun mulla on niin lämpimät renkat tällä hetkellä, niin mennään driftaten vaan. No niin, eli nyt ollaan itse niissä one shot aikaajoissa, niin mä menen itselleni, otan increased top speed setupin ja mennään softeilla. Sitten on sun vuoro valita omat. Mä otan nostetaan vaikka tää aggressiivet renkaat. Abu Dhabin rata kuuluu mun yhteen lemppariradoista, joten tää on pikkuinen etu. Mulla nyt meni vaan vähän pitkäksi tää mun... Ja mulla tuli virhe. Ai, tuo kyllä kolahtaa kohtaloksi. Siellä on maalivio. Hanamika. Okei, multa kaksi virhettä tässä aikajossa, joten ei ole todellakaan hyvä juttu. Ja mulla ei yhtä, eli todella hyvä juttu. Bottas, Hamilton, Vettel, Verstappen, Leclerc, Albon, Ocon, Norris, Perez, Gasly on top 10. Ja sinä olet siellä 17 ja minä olen siellä 20. Joten erittäin mielenkiintoinen kisa on tulossa tästä, joten eiköhän mennä itse kilpailun pariin. Ja kilpailun lähtöjärjestys on tämän näköinen. Paalulta starttaa yllätys, Mersun pojat, Bottas tällä kertaa parempana, toisena Hamilton. Toiselta riviltä lähtevät Vettel ja neljäntenä Verstappen. Kolmannelta riviltä lähtevät Leclerc ja Albon, nuoret kuljettajat siinä, kaksi. Sitten seitsemäntenä on Esteban Ocon, kahdeksantena Landon Norris. Viidenneltä riviltä lähtevät Checo Perez ja Pierre Gasly. 11 on Daniel Kvyat ja Lance Stroll on 12 Racing Pointillaan hyvällä aikaajollaan. Sitten tulee suomalainen Kimi Räikkönen ja Romain Grosjean Haasilta. Haasilta aika heikko kaus tähän mennessä ollut. 15 Antoni Giovinazzi, Kevin Magnussen 16. 17 tulokas Aatu Holopainen ja 18 George Russell. Ja 19 Nicolas Latifi ja minä itse olin siellä 20. Eiköhän mennä itse kilpailun pariin. No niin, nyt ollaan lähtösuoralla, joten onnea kilpailua. Kiitos samoin. Ja setupit on nää samat, joten eiköhän vaan painetaan rediä ja... 5 kierrosta Abu Dhabissa. Minä lähden viimeiseltä sieltä Holopainen 17, joten kisassa voi käydä ihan mitä vaan. Se on vaan puhas lähtö ja näin, niin se auttaa. Sä oot mun edessä jo vähän. Ja heti, kun tulee virhe, et ainakaan vielä ole ulkona. En ole. Tai sitten olet. Itse asiassa... Olet. Olen, koska tuon yhden oli ihan pakko työntää minua. Eka kerran ajettu ja mä oon jo yksin. Huhhuh. Nyt. Sulla kuuluu tommonen piipää, niin kun sä joo. Ei kyllä paljon hyödytä, mutta... No niin kuin edelläkin olevalla on. Ja nyt sun kisa on pilalla. Ei itse asiassa välttämättä ole. Olen vielä samalla sijoituksella kuin vähän aikaa sitten. Jee. Oi. Mutta hyvin pysyy tatsi vielä tässä. Mutta mitä kävi? Minä en itse asiassa edes tiedä, mitä kävi. Se on
viien kärkikin alkaa menemään omaa vauhtia siellä, että sulla on kaksi kierrosta aikaa. Totta. Milloin DRS on päällä? Silloin kun on suorat. Pitkät suorat. Aa. Noniin, maalissa. Mutta nyt jännitetään Aatun sijoitusta. Nyt menee todella hyvin. Todella hyvin. Ketään ei ole edes takana. Ja viientenä toista. Ei vaan varmaan riitä vauhti, vai riittääkö? Riittääkö sittenkään? Nyt tullaan pahasti! Oi, siellä ollaan ympäri. Vähän liikaakin ympäri. Nyt mennään pakittamalla. Mitään säästämättä. No, se on siellä 16. Nousit kilpailussa yhden sijaan. Mä nousin 20 sijaan. Mutta tosiaan, tässä oli tää finaali. Kiitos kaikille, jotka katsoitte. Jos tykkäätte, niin tykätkää, kommentoikaa jotain hauskaa. Tilatkaa kanavasta vielä tehnyt sitä. Ja seuratkaa mua Twitchissä, Ratian25. Siinä varmaan rupeaa nyt ainakin jonkin aikaa striimailla ja katsotaan, miten se toimii siellä. Mutta tosiaan, onks sulla vielä jotain tähän sanottavaa? Ei mulla itse asiassa oo, että parempi mies voitti. Ei tässä muuta. Joo, kiitos kaikille, jotka katsoitte tätä videon. Pistäkää tosiaan tykkästä, jos haluatte Aatun tulevaisuudessa lisää videoihin. Mut niin, mennään seuraava striimin kautta videon parissa. Heipä hei!